Tarvii kolme miestä käymään poteen. Ei saatana. Me ehkä tullaan kattoon tätä 4-5. Oltiin kyllä menossa kämpille, mutta saatte ehkä muutettua meidän mieleen. Joku otti kerran osa ohi, tosiaan kun rupes kuulun kitarra. Helvetti, nyt kuulin kitarra. Sitten ruvettiin kuuntelemaan, että kuuluu kitara. Mäkin kuuntelin, että vittu siellä on jo kaksi kitaraa. Jos yksi kitaraa olisi vallon, niin saattaa olla